Numero 60. Nimetön varsa vielä toistaiseksi. Syntymäpäivään 27.5. Se on Anna-Leena Mellerin ja Nurman Rajaharjun kasvattama, omistama. Tämäkin on myynnissä, tämä orivarsa. Isä on Fürstenluck, emänisä Fürst Romancier. Korkealkainen, hyvä lapa, erittäin hyvä pitkä säkä. Ja tyypiltään myöskin edustaa jaloa, ratsuhevostyyppiä. Tämä Fürstenluck, Fürst Romancier, orivarsa. Anna-Leena Melleriltä saa lisätietoa tästä myytävänä olevasta varsasta ja varmasti saa osallistua nimeämisprosessiin olennaisena osana. Vielä ei ole tälle oripojalle nimeä merkitty. Ja sitten esitellään tämän varsan ravia ja laukkaa. Käynti on hyvää, siinä on pitkä askel, hyvä matkavoittavuus toisin sanoen, jos käytetään näitä tuomariston termejä. Ja ravista todetaan myös, että sekin on tahdikasta. Näin siis myytävänä oleva orivarsa, yhdistelmä
Fürsten Luke, Fürst Romancier. Annalena Mellerin ja E. Nordman Rajaharjun kasvatti omistama. Sieltä löytyy lisää tietoa, jos tämä Orivarsan hankinta kiinnostaa.